vuoden marraskuussa Yhdysvalloissa on jälleen vaalit. Kyseessä on välivaalit ja erityisesti kongressivaalit, koska edustajanhuoneen kaikki 435 edustajaa sekä 1/3 senaattoreista ovat uudelleen ehdolla. Kongressin toimivaltaan Yhdysvalloissa kuuluu erityisesti lainsäädäntötyö ja sisäpolitiikka, joten siinä mielessä ulkopoliittiset kysymykset eivät ole niin keskiössä näissä vaaleissa. Vaikka presidentti Donald Trump itse ei olekaan ehdolla näissä vaaleissa, keskeistä hänen kannaltaan on tietysti, pystyvätkö republikaanit säilyttämään nykyisen enemmistönsä sekä senaatissa että edustajanhuoneessa. Tässä mielessä erilaiset ulkopoliittiset onnistumiset ovat merkittäviä sekä presidentin että puolueen kannalta tulevia välivaaleja ajatellen. Keskeinen kysymys on tietysti, pystyvätkö demokraatit haastamaan istuvan presidentin agendan tulevissa välivaaleissa. Mennäänkö presidentti Trumpin kahdelle viimeiselle presidenttivuodelle demokraattien vai republikaanien ollessa komennossa Yhdysvaltojen kongressissa?